Tero, tää kisatunnelma. No en tiedä, tultaankin tehtiin sitä. Aikaisin aloitettiin. Kyllä, myöhään lopetettiin. No niin, ja täällä ensimmäiset tosi kuumana valmiina SM Wave-kisoihin 07 syksyllä. Mitä sä Kutsi sanot näistä nuorukaisista? No, kisa kunnossa nyt, kisakireitä. Joo, on. Hyvä. Viime hetken salaset rimmiä. Uutta puomia, ei notku nyt. Ei näytä hyvältä. Tuulee, mutta. Mikä tilanne? Hälyttävä, missä aallot, kysyy reporteri. Where is the wave? Rantaan. Mega-aallot siellä. Siellä. Vesi oli lämmintä kuin linnun maito. Kyllä, ja taidot kadoksissa. On oppia vähän. No Risto, onko paljon osallista? Kyllä, niitä näyttää ihan mukavasti tulevaa. Kyllä me varmaan 20 melkein päästään. No Tuomo, jännittääkö? Totta kai. Miten tässä käy? Raining. Ei tiedä vielä. Täällä on uusia kovia nousevia tähtiä. Näyttääkö tämä speedi keliltä? Tähän suhtautuko? Speedi on iloinen asia. No Oskari, mikäs toi kelitilanne? Ei oo niinku yhtään tietoa. 4,5 femmu. Make the right step and you won't regret now. We've been down and we've been out. We've been pushed around, we've been kicked about. But every time they do, we keep coming true. So now we say to you, what are you going to do now? Don't let them tell you what you can't do, cause you know what you feel and you know it's real. Keep doing what you're doing and do it right. And by the power of the Most High, you win the fight now. Race is not for the swift and battle is not for the strong, but who can endure it to the end? This is a lesson for you, my friend. Loppu tunnelma. No niin. Kommentit kisasta. Risto tuli toiseksi, no oliko näin? Ja, Kyllä, ja Tuomo oli kolmas. Kisa oli
Reilu, mutta Reilu, mutta tiukka. rankka. 10 minuuttia tuolla vetää, niin on yllättävänkin hapokasta. On se hapokasta, näin Kola-Olli sanoin. Kyllä. Jep. Meitsi ainakin vähän haputti lopuksi. Hieman. Joo, hienoa. No Timppa, muutama sana kisasta. Sitä tulee vanhaksi. Taivu ei taivu. Käyrä on jyrkkä, mutta se menee väärään. Elämä on ihmisen parasta aikaa. Tuore Suomen mestari, legendaarinen kysymys. No aivan mahtavalta. Hyvä. Pa, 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 pa.